Jamppa tässä terve Bigfoot Storelta. Mulla on tänään tämmönen kiessi täällä Epilässä. Tää on ihan semmonen testikiessi. Mä oon nyt pari väylää tossa jo heitellyt. Mullahan on siis repussa. Mulla on pyyhkeet siellä, mutta nyt leikitään, että mulla ei oo pyyhettä ja täällä on märkä nurmikko ja täällä on kuraa ja täällä on kaikkea. Niin testataan tämmöstä hanskaa. Että millainen tää on. Mä koitan kuvaa muutaman heitonkin tällä sitten tässä kiessin varrella, mutta katsotaan onko tää hyvä. Noniin, mä heittelen tän hanskan kanssa, niin katsotaan mitä siitä tulee. Ei ainakaan kriplokannut. Se oli alivakaa kiekko se. No niin. Se oli tosiaan ensimmäinen heitto oli tosi hyvä. Se lähti niin puhtaasti kädestä kuin ollaan ja saattaa. Toinen heitto oli sitten alivakaa kiekko vastaan tuuleen. Vastaaseen tuuleen, niin ei se oikein antanut kuvaa siitä hommasta. Että käänsi yli. Mut hei. Mennään kattoo seuraavaksi putti. Joo, eli mä lupasin näyttää tätä hanskaa vähän miten putti toimii. Mä puttaan pari kertaa tosta vähän matkan päästä sillä, että se tulisi tähän kameralle, niin katsotaan. Mä tykkään laittaa spiniä näihin putteihin jonkun verran ja ei tää hanska ainakaan sitä, itse asiassa se tuo vähän enemmän sitä spiniä kun pistää. Sitten meillä olisi vielä katsottavana fore. Mä katon jossain kohtaa. Mä en oo mikään mestari heittää fore, mutta paikalta osaa heittää suhkot hyvinkin, niin katsotaan. No niin, mä lupasin sitä forea näyttää sitten. Avaus. Tuolla kaukaisuudessa näkyy kori ja tuohon reunimmaiseen puuhun tapani mukaan avasin. Ja ollaan vielä aika kaukana korista. Semmonen 60 suurin piirtein. Eli kiekko tuli tohon ja tosta välistä pitäisi tonne mennä. Ja mä tykkään heittää semmoista flexiforea, niin katsotaan. Nyt on. Kyllä se vähän luisti. No niin. Se viimeinen heitto sillä Firebirdillä, niin se oli vähän semmonen, ei niinkään realistinen, se oli aivan täysin mudassa ja vaikka mitä. Ja tällä kun mä heitin sen foren, niin eihän semmonen kiekko voi pysyä millään asialla kädessä. Mut pistettiin se ääripäähän kuitenkin. Mutta tää hanska on todella kevyt. Tää grippipuoli, niin se pitää vettä, mutta luonnollisestikaan tää päällipuoli, mikä tässä on tämmöstä kangasta, niin se ei pidä vettä. Mä uskoisin, että talvella todella hyvä. En oo päässyt kokeilemaan. Tää on mun ensimmäinen kerta, kun mä itse tällä heittelen. Kokemus tästä hanskasta on se, että ei tuu griplokkeja.
Kiekko lähtee ihan puhtaasti kädestä, sain jopa enemmän spiniä kuin normaalisti foressa. Siinä yhdellä videolla näitte. Ja tai videoklipillä. Ja hanska on ihan täysin saumatehjät vieläkin, vaikka tässä 15 väylää Temustan kanssa. Ja arvosana tälle hanskalle on ihan itselle, siis tää tulee todellakin mulle käyttöön, niin 6/5. Ja näitä saa sieltä www.sportsstorebigfoot.comista tilattua. Niitä saa myös vielä, jos Sportstore Bigfootin pop-up myymälä pyörii missä milloinkin, niin niitä on aina siellä mukana. Käy hakeen sieltä omassa. Moi!